Hyvääpä iltaa. Ja tämä on Down by the Laituri-peli, josta mä teen videon sen takia, että mä yritin löytää tästä videoita YouTubesta, ja siitä ei ollut yhtään, ja tää on mun mielestä yksi parhaita Suomi-pelejä kautta aikain, joten minä pelaan kerran läpi Down by the Laituri-pelin. Down by the Laiturihan on siis festivaali Turun seudulla, ja otetaan helppo vaikeustaso, koska mä en ole pelannut sitä aikoihin. Idea on siis järjestää Down by the Laituri -musiikkifestivaali. Tämä tehdään sillä tavalla, että on keikkapaikkoja, on bändejä ja sitten buukataan bändit, esiintymispaikat, sponsorit ja sellaiset. Ja näin niin kuin musiikkialan ihmisenä, niin tämä on varsin mainio konsepti pelille. Joten, mitäpä täällä voi tehdä? Nähdään tosiaan lista yhtyeistä, niistä saa lisää tietoa. Tietysti tämä peli on vuodelta 1997, joten sellaisia tiettyjä bändejä, joita tässä on, niin ei ole enää olemassa. Aki Sirkesalo esimerkiksi on traagisesti kuollut, joten siinä mielessä hieman historian havinaa aikakonetta ei ole olemassa. CMX ei pitäisi olla olemassa. No ei, se oli julmasti sanottu. Mutta täällä voi katsoa kaiken. 22. autohallimusiikkia. Asia selvä. Esiintymispaikoista saa lisää tietoja. Ja mä yleensä teen tässä sillä tavalla, että vielä ei ole menoarviossa mitään, mutta mä vuokraan kaikki mahdolliset esiintymispaikat, ja sitä varten täytyy mennä lavavuokraamoon. Ostetaan jokilava, ostetaan puistolava, ostetaan parkkilava. Kiitos. Näkemiin. Tämä herrasmies varmasti tuntee asian. Katsotaan, millaista säätä on luvassa. Se vaikuttaa siihen, että miten porukkaa tulee. Loistava sää! Se on loistava uutinen festivaalille tietysti. Otetaan sponsoreita mielellään, kiitos. Okei, sponsoriehdotuksia, joita voi hyväksyä tai hylätä. Jos hylkäät ehdotuksen, saattaa firma antaa paremman ehdotuksen, tai sitten et saa mitään. Tuliko selväksi? Kyllä. Joo, niin tässä on markkoja. Ei noin pientä. Joo, no en todellakaan otta. 3000, joo. Jos on yli 30, niin, tai 3 000, niin siitä on niin kauan aikaa, kun mä oon käsitellyt markkoja. Mä todellakin olen niin vanha, että mä olen käyttänyt markkoja, että sinänsä katsotaan televisiomainokseen. Täytyy varmaan sijoittaa, onko 20 000 euroa paljon tai vähän rahaa, mä en tiedä. Lehtimainotukseen 10, otetaan 2 pykälää jokaisen, noin. Ja sitten meillä onkin kivasti, meillä on 106 000 markkaa menoja, eikä tällä hetkellä yhtään tuloja. No, mutta sitten eipä muuta kuin ruvetaan kehittämään meille ohjelmaa. Ja sen, minkä mä muistan tässä on aina, että jos laittaa pääesiintyjäksi, tai laittaa ehkä lauantai-päivälle, J. Karjalainen, se ei ole muuttunut mihinkään, J. Karjalainen vetää edelleen todella, todella hyvin. Mä en ole turkulainen, että siinä mielessä nämä paikat ja nämä klubit, nekin on varmasti vaihtunut, niin kuin, kyllä Sampalina on olemassa, Teatteriparkki, luultavasti on olemassa, Varvintori, onhan näitä paikkoja olemassa, mutta varmasti Turkukin on paljon muuttunut sitten. No, ainakin sen verran, että täällä ei ole keskustassa sitä tyhjää kuoppaa, mutta katsotaas. J. Karjalainen vetää aina jengiä, joten laitetaan se lauantai päivälle. Missä oli J. Karjalainen? Tuossa. Ja sitten voidaan säätää tälle hintaa. J. Karjalaisesta voi maksaa. Katsotaan, mihin asti nämä menee. Joo. 50 J. Karjalaisesta. Sitten mennään ihan alkuun. Itse asiassa pistetään koko Shaiban pääesiintyjäksi, mikä edelleen voisi toimia pääesiintyjänä. Katsotaas. MA Numminen on enemmän klubibändi.
Jari Sillanpää haluaa, sinne täytyy laittaa toi yö. Yö kuule, se menee tonne. Yöstä voi pyytää 30 helposti. Mutta mennäänpä ihan alkuun ja katsotaan, mitä saadaan. Veikkaan, että kannattaa jotain laittaa myöskin ilmaiseksi. Tässä on tosiaan se, että mä en muista enää ihan kaikkea, mitkä on. Laitetaan keskiviikkopäivälle, laitetaan teinipoppia, sinne pääsee ilmaiseksi. Ja mitäköhän muuta voisi laittaa? Pauli Hanhiniemin Perunateatteri. Se menee selkeästi. Se voisi mennä vaikka Jokilavalle ja sinne maksaa 20, ei kukaan sitä enempää maksa. Laitetaan ensin nämä isot nimet keskiviikkoiltaan. Joel Hallikainen on just, ei, Eläkeläiset, ehdottomasti. Eläkeläiset, se on edelleen olemassa ja eläkeläisillähän menee aina kovaa. Arja Koriseva ja Fortuna voi olla Jokilavalla. Laitetaan torstai päivälle. Onko täällä mitään niin kuin, usein päivisin on jotain lapsille sopivaa, mutta mä en muista, että onko täällä mitään lapsille suunnattuja bändejä. Nykyään mä itse asiassa tunnen joitain näitä bändejä paremmin kuin mä tunsin silloin, kun mä pelasin tätä siihen aikaan. Kari Peitsamo voi aina laittaa vaikka tonne. Ja ei Popedaa päivälle toki. Nylon 66ers, mä en edes tunne mikä se on, mutta laitetaan se johonkin pieneen paikkaan, Samppalinnaan. Sinne. Torstai-illalle voi laittaa muuten Jari Sillanpää. Menee sinne. Vai olisiko se parempi jossain Ankeessa? Ei, kyllä Jari Sillanpää vetää porukan täyteen, mutta Nightclub Marilyniin menee selkeästi Emma Numminen. Ja mitäs näitä on? Börs Nightclubin Popeda. Kyllä. Ja tää on tää vaikein osa tätä. Aki Sirkesalo muuten voi olla hyvä päiväbändi tonne perjantaipäivälle. Mitäkö hän laittaisi? Tommi Läntinen on muuten ihan hyvä tonne. Ja ilta, mulla on jo päivä tuolla perjantai-illalle. Pelle Miljoona oli kovempi bändi vuonna 1997. Miljoona sade muuten on aika hyvä. Heitetään Miljoona sade sinne. Mä luulen, että Miljoona sade saattaa nykyisin jopa olla vähän isompi bändi kuin oli silloin. Samoin kuin esimerkiksi CMX on varmaan on nykyisin isompi bändi kuin silloin. Laitetaan CMX Jokilavalle. Ja Booger Harp menee selkeästi tonne. Apulantakin on aika iso, mutta se on etenkin tohon aikaan se oli enemmän niin kuin teinimusaa, joten laitetaan se tonne ja annetaan niille halvat liput. 22.birkko on mainiota klubimusaa illalle. Katsotaas. Jokilava. Ravintola Kooren on oikein hyvä piste Pirkolle. Katsotaan sitten. Oliko meillä CMX jo jossain? On. CMX näköjään suostuu tekemään useammankin keikan. Lontoipäivä. Joel Hallikainen jollekin illalle ehdottomasti tonne lavalle, koska siellä voi tanssia sitten. Laitetaan Joel Hallikainen samaan aikaan tonne. Se antaa tehdä niin, jos nyt ei kuitenkaan.
Eläkeläiset saa toisenkin keikan tuolla. Dave Lindholm oli aika iso nimi tohon aikaan, joten laitetaan se vaikka Börs Nightclubille. Ja perjantai-illalle Dave Lindholm on just hyvä. Laitetaan se vaikka Nightclub Marilyniin. Liikkuvat lapset, punkmusaa ihmisille, heitetään se. Siitä ei tule voittoa mitenkään. No, se on kulttuuriteko. Katsotaan, sitten meillä on kovia nimiä vielä. Mikko Kuustonen on aika iso nimi, joten se menee Dancing Marinaan, joo, ehdottomasti. Noin. Menneisyyden vangit on kans iso. Kari Peitsamo ei muuten ole vielä missään. Se menee kans tonne. Sir Elwoodin hiljaiset värit, sekin saa jonkun isomman stagen. Se voisi mennä kans Marinaan. Katsotaas. Sitten laitetaan Emma Numminen uudestaan tonne. Ja Popeda voisi mennä vaikka pelimieheen. Tosi eksklusiivinen Popeda-keikka. Maksaa saatanasti. Ja mua aina huvitti tämä Mothers Against Sex Association -bändinimenä, joten mä aina annan sille keikan, vaikka se ei yleensä tuo mitään tuloa. Kato, Tuomiokirkkokin muuten on. Kuka sopisi Tuomiokirkkoon? Sinne sopii joku iskelmätyyppi. Ketäs iskelmätyyppejä meillä on, jota meillä ei vielä ole? Liisa Akimov. Ei. Julia Jonesin sydän. Eikö se ole iskelmää? Ei, siitä ei saada tuloja mitenkään. Kikka Laitinen. Ei. Pelle Miljoona. No, se melkein on nykyisin iskelmää. Mut ketäs meillä olisi? No, laitetaan. Jaa. Ketä meillä ei vielä oo? Laitetaan Joel Hallikainen uudestaan. Eikö se ole jo tälle päivälle jossain. Katsotaas. Laitetaan Mikko Kuustonen. Kirkosta voi pyytää vähän enemmän. Sitten laitetaan jotain muuta. Menneisyyden vangit tonne. Aha, ei laitetakaan sitä sinne. Noin. Miljoonasateelle voisi antaa kans jonkun hyvän. Joo, se menee tonne. Varvintorille. Itse asiassa Varvintorille menee enemmän jengiä, joten mennään se sinne. Pelle Miljoonas lähtee tonne. Mothers Against Sex Organization saa Börsin puiston. Ja katsotaan tälle päälle. Vähän
vähissä mahdolliset, joten laitetaan Disgrace tonne. All right, sitten. Jos nähdään, niin meillähän on kuule, kuulkaas, meillä on festivaaliohjelma. Ja nyt tästä päästäänkin minun suosikki osuuteen. Mitäs meillä on menot? Melkein 1 000 000 markkaa. Miljoona 300 000 markkaa on meidän menot. Joten sitten minun suosikkiosuus tästä pelistä on se, että sitten katsotaan, miten festivaali menee. Onko DBTL varmasti valmis? Kyllä. Disgraceen. Oo, saadaan tuloja. Disgrace vetää hyvin. Noni, yhtyö oli parasta laatua. Yleisöä tuli paikalle 422. Noni, hienosti alkaa. Sitten Pauli Niemen Perunateatteri Jokilavalla. Mä veikkaan, että Perunateatteria vähän kyllä nyt... tulee tuloja. Mä ajattelin, että ne esiintyi niin monta kertaa, että niitä ei välttämättä kauheasti tuu kerralla jokaiseen. Mutta joo, kokoonpano oli taattua. Pauli Hanhiniemen Perunateatteri laatua, eli ei kovin ihmeellistä, mutta voittoa tuli, joten ollaan tyytyväisiä. Aikakone. Se on tuullahdus menneisyydestä. Kuin olisi aikakonetta käyttänyt, kun muistelee, että tällainen juttu oli. Ja tämä oli ilmaiskeikka, joten tästä tulee persnettoa joka tapauksessa. Toivotaan, että se ei pure meitä perseeseen myöhemmin, mutta veikkaisin, että jengiä saadaan paikalle sillä aika kivasti. Mä en tiedä yhtään, miten tämän pelin algoritmi oikeasti menee, että tuleeko niin kuin, saaks oikeasti niin kuin sillä, että tekee ilmaiskeikkoja, niin saaks sillä mitään algoritmibonusta sitten noihin muihin. Mä nopeutan tää, koska tämä nyt on vähän tällaista. Yleisöä tuli paikalle 7 000, mutta lisääkin olisi tullut. Nonni. Voi ei, sinne meni 32 tonnia, mutta niin oli tarkoituskin. Limonadi, elohopea, mä luulen, että ei tule voittoa. Wow. Limonadi, elohopea, hyvä. Kuka ikinä oletkin. Voittoa melkein 10 tonnia. Nonni. Eläkeläiset olisi nykyään niin varma festivaalibändi, kun vaan mikään festivaalibändi voi olla, mutta vuonna 1997 se oli enemmän kultibändi, mutta hyvin tuli. No niin, eläkeläiset esiintyi erinomaisesti, varmasti kännissä ja vähän sinne päin laulaen. Kikka Laitinen, tosiaan en tiedä, kuulostaa iskelmältä, mutta oi, sinne meni 8 000, no niin, Kikka Laitinen, ai. Et ole nyt oikein meidän suosiossamme. Super Trooper. Vetääkö Super Trooper täyteen? Ei, sinnekin meni. Tappiota tuli. Arja Koriseva ja Fortuna. Niin se on... Missä se oli? Niin tässä ei näkään, mikä se oli se paikka, missä se on. Näkyy vaan, että no 2000 vetäisi... Voittoa tulee voittoa, mutta kyllä mä luulen, että me ollaan pakkasella nyt kaiken kaikkiaan. Mutta oi, nyt menee muuten hyvin. Hieno saavutus, sanoo pelikin. Niin oli, hyvä Arja Koriseva. Vaaku ja patterihaukat. Oh, jengi maksaa patterihaukoista. Ja takaisinpäin tulee. Mosel ei tullut täyteen, mutta saatiin kuitenkin. Kelpo pojat, olkaapas nyt kelvollisia ja tehkääs meille vähän voittoa. Ja voittoa tulee, oi. Hyvin vähän, mutta plussan puolella se on tärkeintä. Puskaradio, toivottavasti puskaradio toimii. Ja saadaan 500 markkana pääasia, että ei tullut pernettoa. Taattua laatua, puskaradio sai yleisön huutamaan suosion osoituksia, mikä on todella hienoa. Eläkeläiset. On taas. Eläkeläiset on aika nopeasti pian, mutta kyllä kannattaa, koska eläkeläiset
Lippu taisi maksaa liikaa Puolallan puisto. No joo, okei, puisto oli aika tyhjänä, mutta kaikki on kotiin päin. Pelle Miljoona ja Rockers. Katsotaan, maksoiko tämäkin lippu liikaa. Mä taisin tästä pyytää vähän enemmän. Joo. Pelle Miljoona ja Rockers oli suosittu, mutta 10 000 meni sinne niin. Juliet Jonesin sydän. Semmoista iskelmärokkia muistaakseni. Ei tuokaan bändi taida olla enää olemassa. Tai jos on, tai jos katsot tätä ja olet Julian Jonesin sydämestä ja sydämessäsi ottaa pahasti, koska en muistanut, keitä te olette tai millaista musaa, niin pahoittelen. Ihan hyvin meni voittoa 3 000. Niitä on kyllä niitä... Persnettoa on tullut kyllä niin paljon, että... Mut joo, tämä oli ilmaiskeikka, tän oli tarkoituskin. Okei, 16 000... Ollaan keskiviikkona Persneton puolella, mutta ei se haittaa, koska siis, koska kuitenkin meillä on vielä ne isoimmat festivaalipäivät tulossa. Pörsin puistosta Kari Peitsamon skootteri. Nykyään Kari Peitsamo vetäisi kyllä ihan turvoksiin. Kari Peitsamo on kova ja nytkin veti ihan turvoksiin. Plussan puolelle päästiin Mothers Against Sex Association. Minähän tiesin, että mainion niminen bändi vetää jengiä, kyllä. Yhtiö oli monen mielestä kehuttava, joten erinomaista. Aki Sirkeselo ja Lemmen jotain on Puolalan puistossa. Ja voittoa. Hyvä. Oho, nyt muuten tulee hyvin voittoa, vaikka yleisöä ei välttämättä ole ihan valtavasti. Vai onko? Onko yleisöä valtavasti? Toivotaan, että sitä on, koska nyt muuten räjähtää pankki. 18, melkein 19 000. Vau. Wow. Ja Aki Sirkesalo ja Lemmen jättiläiset esiintyi erinomaisesti, mikä on hyvä suoritus kuolleelta artistilta. Kunnioitus Aki Sirkesalolle, vaikka ei minun suosikin orkestereita niin, tai tyyppejä, niin oli kuulemma oikein mainio kaveri. Nylon 66ers porukka oli uskomaton. Ei tullut Samppalinna täyteen, mutta ei sen tarvinnutkaan. Apulanta. Tuohon aikaan jengi vielä luuli, että se on ihan oikea punk-bändi. Taisi olla suosionsa huipulla ja se näkyy myöskin tuloksessa. Nimittäin meille tulee aika hyvät tulot. Jumpejampi. Teatteriparkki. Tuleeko täyteen? Ei tullut, mutta kuitenkin. Popeda. Kaikkien räkästen lippalakkiorkesterien esikuva ja kaikkien ylipainoisten keski-ikäisten miesten suosikkibändi. No, se oli vähän julmaa. Ei pidä sheimata ketään. Musiikkia saa kuunnella ihan minkälaista tahansa. Ja Verse Night Clubkin myi Popedasta täyteen, joten minä sain siitä nelilleni, jos joku. Liisa Akimov. Tosiaan en tiedä, ja tappiota tuli. Mutta ei tullut, no en mä nyt sanoisi, että tappiota tuli rutkasti. Kyllä se kannatti järjestää. Kelpopojat, olkaa nyt kelvollisia, kyllä. 1 000 tuottoa, Kari Peitsamon skootteri. No niin, Kari Peitsamo. Oliko se päivälläkin? No, Kari Peitsamo kyllä. Kyllä, hyvä. Kommunismi voittaa. Porukka oli taattua, Kari Peitsamon skootterilaatua. Ihan hyvin meni, niin meni. Niin meni H.C. Andersen. Senkin mä muistan hämärästi, että semmonen oli 3 000 tuottoa, se oli oikein hyvä. Tähän torstai menee niin loistavasti verrattuna. M.A. Numminen, noni, kansallistaiteilijamme. Iskepähän nyt Nightclub Marilyn täyteen. Tosi tarina, mä olen ollut M.A. Nummisen miksaajana kerran festivaaleilla. Eli hyvä ystäväni M.A. Numminen suoritui siis hyvin. Se oli kylläkin aika paljon myöhemmin kuin 97. Se oli, ei ollut 2007kään, se oli jotain siinä 2010-luvun taitetta. Yleisö oli paikalla 500, mutta lisääkin olisi tullut. No kyllä, varmasti. Pauli Hanhiniemme taas. No niin, Kolmas nainen on mun ainoita suosikki suomi rockbändejä, niin, mutta ai. Tappiota tuli. Voi. Mutta Perunateatteri kyllä oli aika huono, että ei sinänsä. No niin, katsotaan. Jari Sillanpää. Se on nyt yksi meidän suurimpia vetoja koko festivaalilla, joten nyt toivotaan, että kyllä
plussan puolelle mennään ja reippaasti, mutta nyt täytyy sanoa, että Sillanpään täytyy maksaa nyt vähän näitä meidän kulttuuritekoja. Ja hyvältä muuten näyttää, oi, 25 tonnia, 30 tonnia, yleisö oli aika huonosti, mutta yhtyö oli kaikkien mielestä erittäin hyvä ja voittoa tuli todella hyvin, joten eipä siinä mitään. 22 piste Pirkko, sekin on ehkä bändi, joka vetäisi nykyään paremmin kuin mitä se veti vuonna 1997, koska se on muuttunut aika paljon se bändi sitten sen ajan, mutta toivotaan, että Ravintola Kooren menee täyteen. Ei tullut täyteen, tappiolle jäi Joel Hallikainen oli vuonna 1997 tosi tosi kova. Onko se tosi tosi kova vuonna 97, ei kun vuonna 2022, mikä vuosi tämä on, en minä tiedä, 92. No, plussan puolelle mentiin sentään. Se on tärkeintä. Harp & Soul veti nollatuloksen, joten erittäin hyvä. Torstaina loistava tulos, 83 tonnia plussalla, joten ollaan kokonaisuudessaan minusta erinomaisesti plussan puolella. 10 000 oli yleisöä, se on ehkä vähän, mutta pääasia, että rahaa tulee, sehän on näistä. Sitten meillä on uudestaan 22 piste Pirkko. Vetääkö päiväkeikka paremmin? Nykyään tosi, ei. No, mutta 22 piste Pirkko oli uskomaton, joten pääasia, että oli hyvä musakeikka ja kaikilla oli kivaa. Group Amos, Aata oli ilmaiskeikka, joten pistetään. Tappiota tuli, mutta se oli tarkoituskin. Ja Group Amos sai kivan kokemuksen. Tommi Läntinen, tosiaan, se oli kova 97, se saattaisi olla vielä kovempi nykyään. Tai emme tiedä. Sehän oli justiinsa Euroviisu-ehdokkaana. Olisikohan niin, että se jäi viimeiseksi tai jotain. Mutta miten vuonna 1997 Tommi Läntinen vetää hyvin? Nyt toivotaan taas, että saadaan noita kulttuuritekoja vähän takaisinpäin. Hyvältä näyttää. 10 tonni. Vähän huonoksi jäi tulos kyllä siihen nähden, että porukkaa tuli niin kuin viidesosa kapasiteetista, mutta toivotaan parasta. CMX on nykyään kovempi bändi kuin silloin. Täytyy muistaa, 97 siltä ei ole tullut vielä niiden isoimpia levyjä, mutta kulttimaine oli kova ja näköjään Samppalinna saatiin täyteen, joten hienoa. Ja lisääkin olisi tullut. Julia Jonesin sydän on Teatteriparkissa, eli paljon jengiä mahtuu. Vetääkö Julia Jones? Onko Julia Jones edelleen olemassa? No, jos tämä tulos antaa viitettä, niin Julia Jones ei ole enää olemassa. Vilperin perikunta, senkin muistan hämärästi, että se oli semmoista perusrokkia. Enkä sano tätä mitenkään silleen, porukka oli jumalainen, mutta siitä tuli kovin vähän, joten se oli kyllä aika paha. Kari Peitsamo on pelastanut meidät joka kerta, joten Kari Peitsamo pelastaa meidät tälläkin kertaa, koska muuten jäädään miinuksen puolelle. No, Kari Peitsamon skotteri sai vähän voittoa, pääasia, että ei tullut tappiota. Mikko Kuustonen. Dancing Marinassa, eli isompi paikka. Mikko Kuustonen 97 oli tosi kova nimi, joten nyt vaan tupa täyteen ja rahahanat. Kyllä, plussalle mennään. Harmi vaan, ettei ulkopuolelle jäi vain 62 henkilöä, joten se oli oikein hyvin mitoitettu. Ehkä olisi enemmän voinut pyytää lipusta, mutta Booger Harp oli kehuttava, mutta tulos ei ollut. Disgrace. Plus miinus nolla käytännössä. Sitten katsotaan CMX uudestaan. Kirkko meni täyteen. Ei vai mikä se oli? Linna meni täyteen, mutta Oi. Ei olisi pitänyt laittaa niin lähekkään kahta keikkaa. En mä tiedä. Välittääkö se algoritmi siitä mitään? Meillä on 66ers plus minus nolla käytännössä. Booger Harp. Mä en ikinä anna Booger Harpille enää keikkaa. Mutta annanko minä Limonadi Elohopealle keikkaa?
En anna heillekään. Dave Lindholm, se on yksi meidän isoja vetoja. Joskin se on aika pienessä paikassa näin jälkeenpäin katsottuna. Katsotaan, tulisiko tupa täyteen. Kyllä. Yhtye oli myös erinomainen, joten se on mainittu. Disgrace on ollut yllättävän hyvä, mutta se on tainnut olla vähän liian usein. Vaikka osasi jälleen ottaa yleisönsä, joten ilmeisesti ne on panttivankina jossain. Miljoonasade, yksi meidän isoja vetoja. Edelleen olemassa oleva bändi. Ja veikkaan, että ei se ole ehkä ihan niin iso bändi kuin Tollon. Mutta ei suoriutunut hyvin. Mä oikeasti odotin, että mikä ihme tämä on? What? Huhhuh. Se pro-laituriyhdistys saattoi viedä laituriyhdistyksen konkurssiin. Ai voi voi voi. Ja sinne menee. Apulantakin tekee miinusta. Se meni niin hyvin se torstai, että nyt tulee takkiin perjantaina jo ankarasti. Ei hyvä, ei hyvä, ei hyvä, ei hyvä. Sir Elwood vähän kompensoi. Liikkuvat lapset oli ilmaiskeikka. Nyt ei kyllä enää olisi ollut varaa näihin ilmaiskeikkoihin, mutta sitä oli paha tietää silloin. Menneisyyden vangit. Ihan törkeän kallis bändi, eikä vedä ketään. No huhhuh. 100 000 miinuksella perjantai. Kukaan ei suoriutunut hyvin perjantaina, mikä pitäisi kuitenkin olla semmoinen niin kuin aika kova bändi, joten nyt lauantailla on aika kovat paineet suorittaa jotain. Mothers Against Sex Association ei vetänyt toista kertaa. Pelle Miljoona huonolta näyttää. Algoritmi ei nyt pidä minusta yhtään. Tappiota tulee. J. Karjalainen on yleensä ollut pelastajana, mutta lippu on aika kallis. Katsotaan. Saadaanko Puolalan puistoa täyteen J. Karjalaisella? Mä oon joskus tainnut saada J. Karjalaisella tai M. Anummisella Puolalan puiston täyteen. 703 henkiä. Olisi ehkä pitänyt panostaa enemmän mainostamiseen, koska nyt on todella huonosti jengiä. Niin kuin halvat bändit vetää, mutta sitten ilman isoja bändejä. Mä oon joskus kokeillut aikoinaan tätä pelatessa, että jos laittaa vaan pieniä bändejä, niin mitä tapahtuu, niin sitten ei tule ketään. Noniin, Sound of Rels. Se on semmoinen relissibändi kai. Vilperin perikunta uudestaan. Mutta tämä on jotenkin hauska osa tästä pelistä, kun voi katsoa näitä grafiikoita. Tappiota tuli, mutta tulkoot. Tässä vaiheessa mä oon vaan todennut, että okei, tämän vuoden festari on menetetty ja Down by the Laituri on konkurssissa. Niin se taitaa muuten olla oikeastikin, että Down by the... Vai onks Down by the Laituri edelleen? Nyt täytyy kyllä oikein... Nyt täytyy tsekata. Katsotaas. Down by the Laituri. Tietysti nyt korona-aikana muutenkin, mutta... Down by the Laituri on tänä vuonna. Ketä siellä on tänä vuonna? J. Karjalainen. Village People, Herran Jumala. Mä katson, että mitä täällä on sellaisia, jotka voisi olla tässäkin. Mutta tosiaan J. Karjalainen, Popeda, Ressu Redford, eikö se ollut Sound of Relsissä? Tommi Läntinen on siellä tänäkin vuonna. Apulanta on siellä tänä vuonna. Mutta siitä kyllä. Siinä kyllä oli ne, mitkä on tässä pelissä, mitkä on edelleen. Oliko se niin, että Dave Lindholm on kuollut? Vai oliko se Pepe Wilberg? Mä sekoitan ne kaksi aina toisiinsa. Mutta hei, toivottavasti ei, koska se suoriutui hyvin. No okei, voin minä hänen perheensä puolesta muutenkin toivoa, että hän olisi vielä elossa. Saattaa olla, että se on. Mä tosiaan sekoitan aina ne kaksi. Sir Elwoodin hiljaiset värit oli aika kova. Nykyäänkin on joku. Herra Ylppö-bändi, mutta en mä muista. Noni.
Lippu taisi maksaa liikaa. Ei, mä sanoisin, että se oli ihan hyvä. H.C. Andersen vetää pikku klubin täyteen. Hyvä. Mothers Against Sex Association jälleen jäi tekemättä tappiota. Eläkeläiset jokilavalla lauantai-iltana. Pakko olla menestys, koska nyt jos eläkeläiset ei vedä... SIG. En tiedä mikä on SIG, mutta se on ilmaiskeikka, joten ketään ei kiinnosta. Menneisyyden vangit. Kari Peitsamo. Voiko vetää kolmatta kertaa? Ei voi. Se oli liian ahnetta. Emma Numminen on takuuvarma. Hyvä. Täyteen uudestaan. Hienoa, hienoa. Popeda. 80 markkaa Popeda-liposta näin jälkeenpäin ajateltuna, niin se oli kyllä ihan liikaa, joten ei mikään ihme. Yö. Yö on ollut aina kova, on nykyään vielä kovempi kuin joskus, joten nyt mä toivon, että tätä palkkia voidaan seurata aika pitkään, että kuinka paljon sieltä... Sanonko enkö mitään? Siellä on Ressu Redford uudestaan, jos muistan oikein, että se oli Sound of Relsissä. Jossain Sound Offissa se oli. Kyllä se varmaan oli tämä. Ja ei. Joel Hallikaisen iltatähti. Joel Hallikainen on nykyään gospel-artisti, joten vetää paljon huonommin väkeä kuin aikaisemmin täällä meidän sekulaarisessa Pohjoismaassamme. Mutta vuonna 1997 se oli taattua iskelmäviihdettä. Ei tarpeeksi taattua. Mikko Kuustonen uudestaan. Mikko Kuustonen... suoriutui hienosti viimeksi, mutta nyt kyllä taitaa käydä heikosti. Jep. Ja näin kävi niin, että meidän menot oli 1,326,000, meidän tulot oli 1,115,000. Itse asiassa ei mennyt niin paljon tappiolle kuin mitä ajattelin, mutta tappiolle meni, joten lopputulos 141,000 markkaa. Mitä se on euroissa? 30, jotain sellaista. 40,500 ihmistä saatiin paikalle, että kulttuuria ihmiset saivat. En ole edes hännillä. Mä oon tosiaan pelannut aikaisemminkin tätä seiviä, mutta siitä on vuosia ja vuosia ja vuosia, että tää oli multa eka kerta hyvin, hyvin, hyvin pitkään aikaan. Mä latasin tän silloin joskus tuolta, kun oli Suomi-pelit nettisivu. Oli. Mutta semmoinen oli Down by the Laituri, yksi minun suosikki Suomi-peleistäni ikinä, ja tästä ei ollut videota YouTubessa, joten nyt tästä on video YouTubesta.